yksi organizerin niin kuin tärkeimpiä tehtäviä tietysti oli ylläpitää member-listaa. Eli tässä näkyy niin kuin memberin call sign tai handle tai nikki, miksi sitä haluaa kukin sanoa. Henkilön oikea nimi, niistäkin joskus hiljaa puhuttiin ääneen. Ja sitten ikä. Mitä tekee groupissa, koodaaks, tekeeks musaa, graffaa, organisoiks? Huomattavaa, että onko assembleria ja C:tä. Kyllä, siis psi koodas assembleria ja C:tä, truki oikeastaan vaan assembleria ja sitten taas Wildfire koodas molempia myös. Truki oli sellainen niin kuin inner loop optimoija, suoraan niin kuin nollia ja ykkösiä suurin piirtein, ihan sairasta hommaa. Ja sitten on tietysti vanhat kunnon puhelinnumerot, 90 alkuisia ja sun muita, ja missä asuu. Ja tärkeä tieto oli, että mikä tietokone on. Onko se 486, 386, 386SX, vaikka peräti vain 286. Ja mikä äänikortti. Tämä oli ennen, kun tuli Advanced Gravis. Et sen jälkeenhän kaikilla oli tietysti se, eli gussi. Ja sitten tämä jatkuu täällä. Lisää kerrotaan jokaisesta vielä, että mikä modeemi oli. Ja ketkö alkoholia, sehän on tärkeä tieto. Kun pidettiin FC-miittejä, tyypit tuli niin kuin saman katon alle, niin kun mä lähdin hakemaan kaupasta jotain juotavaa, niin toinko mä kokista vai lonkeroa vai kaljaa vai mitä mä toin. Ei me ei oikeastaan hirveästi noissa niin kuin FC-miiteissä niin kuin varsinaisesti dokailtu, kun siellä oli näitä kaverit, jotka ei juonut, niin me sitten hyvin hillitysti ja tyylikkäästi hoidettiin se, että sehän olisi rikkonut myös sitä fiilistä varmaan. Niin ja tästä oli sitten tärkeä sarake, että oliko rillit vai ei. Et kolmella henkilöllä oli rillit siihen aikaan, josta yhdellä ei ole nykyään enää. Ja itse asiassa oli mullakin rillit, mä en ole vaan merkannut itselleni, mutta silmäleikkauksia ei enää ollut. Siitä on vaan 5 vuotta aikaa. Ja sitten tietenkin modeemi. Modeemi. Nopeus. V32bis tai V32V22bis. Nämä oli näitä HST, että oli kovilla jätkillä sitten. Ja ne ei sopinut yhteen minkään muun modeemin kanssa. Ja se oli ihan hirveetä. Se on aika hidasta tiedonsiirtoa. Niinpä.